Se on vappupäivä. Keli on tyyni. Ei kyllä kovin lämmin. Olisiko 6 astetta lämmintä ja vesi on 3 asteista. Kuiva puku on täällä. Kuiva välipuku alla. Ja otinpa kajaakin ja ajattelin, että lähdetään vuoden ensimmäinen melonta. Tästä todennäköisesti suuntaan Kivijärvelle. Kivijärveltä siihen Ristisilälle. Siinä katson sitten, että minkälainen keli on. Ja jos ei kovaa tuuli on, niin meloon tuonne Pahkalahteen tekemään ruokaa. Ihan päiväreissun meinasin tehdä. Huomenna on luvattu hirveän kovia tuulia. En halunnut lähteä yöksi melomaan. Mutta tästä pikkuhiljaa, tästä on 8 kilsaa suunnilleen matkaa siihen Pahkalahteen. Pikkuhiljaa suojaisia reittejä pitkin meloon sinne. Laitetaan siellä sitten ruuat tulemaan. Riihivuoressa on vielä lunta reilusti. Ei ole vielä niin pitkällä kevät. Tässähän tää matka menee mukavasti. Ihan pieni vastatuulen vire on. Ei haittaa kyllä melomista millään tavalla. Vesilintuja on, silkkiuikkuja on paljon. Tässähän ne pesii tämän kaiken. Tuossa kun lähden liikkeelle, niin kaulushaikarakin se kuuluu huutelevan. Tässä se jossain pesi tämä kaislikon kupeissa tai kaislikon sisällä. Täytyy toivoa, että sillä Ristisilällä ei ole kovaa keli. Eihän siitä nyt oo. Kivijärveltä kun tullaan järvelle, niin eihän sitä oo kuin muutama kilsa Pahkalahteen. Ei nyt huvittais vappuaattona, eikö siis vappupäivänä. Vasta tulee meille. Pikkuhiljaa, kello on 12 ja taitaa 9 asti olla aurinko ylällä ja valo saa vielä pitkästi yli, eikä ole mikään kiire minnekään. Pikkuhiljaa vaan. Siitähän sitä mentiin putkasta läpi, että heilahti. Ei oo tosta aiemmin tullut melottua, niin mä ajattelin, mitenhän pitääkö tuota seinälankkua pitää työnnellä kajakka. Mutta tuossahan mahtui melomaan ihan hyvin. Kohta minä on Kivijärvellä. Tää on tämmönen ihmisen rakentama reitti tästä Päijänteestä Kivijärveen ja sitten Kivijärvestä takaisin Päijänteeseen. Oisko 3 kilsaa tultu vähän reiluun? Ihan on mukavasti mennä. Ei oo tosiaan tuulesta haittaa. Vaikka keli on viileä, niin tässä meloessa kyllä tarkenee ihan hyvin. Ei oo mitään. Rantasipisnä näyttää lentelevän. Sieltähän se ristiselkä aukeaa ja ainakin tästä näyttäisi, että melontakeli on ihan tosi hyvä. Ei oo kovaa vastatuuli. Ei näytä vaahtopäin nousta. Tämmönen 3-5 metriä varmaan puuskissa, että hyvin mieto on tuo jatkuva tuuli. Uskoisin, että Pahkalahteen jaksa meloa ihan mukavasti. Tää on tää kajakki kyllä hauska vehe, kun tässä on tosiaan niin lähellä tätä vettä. Että kun veneessä istuu, niin sitähän on korkealla ja siinä on reunat. Tässä kun tää vesi on ihan vähän niin kuin vyötärön tasolla, niin tässä on kyllä tosi lähellä elementtiä sinne. Mukavaa hommaahan tää on, eikä oo mitenkään raskasta tämmöisellä hyvällä kelillä. Tällä lailla ei niinku tarvii voimaa käyttää tätä. Varmaan jos se tekniikka olisi hyvä, niin sitä tarvitsisi käyttää vielä vähemmän. Kyllähän se kovassa vastatuulessa, sittenhän siinä kysytään kyllä sitä sisua ja papua ranteessa. Jaksaa koko ajan jatkaa. Täytyy kiertää tää ja lähdetäänpä melomaan kohti Pahkalahtea. Kyllähän tässä nälkä jo alkaa olemaan. Mä tässä mielessäni just mietin, kun mä en osin ruokaa tehdä ja mä eilen mietin kotona, että täytyy ottaa se muovinen lusikka mukaan, kun mulla yleensä on se alumiini. No nyt kun tässä mietin, niin mullahan ei ole lusikkaa ollenkaan mukana. Täytyy varmaan koittaa löytää joku oksanpätkä sieltä, mistä meistelee sitten jonkun lastan, millä kauhoa sitä ruokaa suussa. Joo, ei sitä kaikkea muista. Ja sitten mun piti ottaa munkki mukaan, kun on
pappu. No, se munkki on keittiön apupöydällä. Simaa lonkeron muistin kyllä ottaa, kun eilisen laitoin jo jääkaappitavaroiden joukkoon. Oli kaikki samassa pussissa, mutta munkki on nyt kotona. No, kyllä tässä pärjätään ilman munkkia. Siinähän se olisi pahkalaa. Ei muuta kuin rantaudutaan ja täytyy ruveta sitä lusikkahommaa. Eihän tuo pahaa urakka ollut. 8 kilsaa suunnilleen. Ja keli oli kyllä ihan Melojalle suotuisa. Mutta kuuma meinas tulla. Okei, on päällä kun verkkovaatteet tuolla merinovillapaidat ja kuivatettu alla. Yes. Eikä se auta kun ehtiä. Tietysti voisihan sitä ottaa aasialaista mallia ja syödä tikuilla. Se voisi olla kaikista helpoin ratkaisu. Nauha pastaa, niin eiköhän se onnistu tikuilla sen syödä. Täytyy katsella jotain katkenneita huoneita oksia, mistä tekee. Joo. Se oli semmonen melonta. Se olisi kotiin tietysti vielä saman verran matkaa. Tässä kun syö, niin elpyy hyvin. Tuossa on tommonen vanha tulipaikka. Tässähän ei tulia saa siis tehdä. Siinä joku on kuitenkin tehnyt tulet ja makkaratikku jäänyt, niin mä taidan tehdä tästä semmoset syömäpuikot. Se taitaa olla järkevin nyt. Paju nyt on myrkytö. Siitähän saa sitten vaikka salisyylihappoa, eli aspiriinia samalla, niin ei se reppäätäkään. Minä teen tästä syömäpuikot. En tiedä miten multa puikolla syöminen onnistuu, mutta jospa se onnistus. Tuosta Päijänteestä keittovesi pastalle. Ja ajattelin tehdä niin, että keitän pastaveen ensin kuumaksi. Sitten laitan tuohon potkousiin ottamaan sen kuuman pastaveen. Teen kastikkeen paistinpannulla. Sitten se on tuore pastaa, niin sinne muutama minuutti menee kun se keittää. Sitten kun kastike on valmis, niin kuuma vesi takaisin keittimeen ja vesi kuumaksi ja pasta sekaan ja kiehautus ja sitten pasta vaan kastikkeeseen sekaan ja suoraan paistinpannusta huiviin. Niin minä teen. Mutta tehdäänpäs tämä syömäpuikot. Varustelleka jääkäripuukko on nyt tässä, niin katsotaanpa miten tällä onnistuu. Sitä vartenhan tää on mukana, että pääsee testaille. Kuulostaa jo melkein lavastetulta tää juttu, että mukaan jäi lusikka kotiin, mutta voin kyllä vannoa ja vakuuttaa, että nyt oli ihan oikeasti unohtu, ei ollut mikään. Että testataanpas puukkoa homma. Oiskohan tuossa hyvä pituus? Ehkäpä. Noin. Tämähän on melkein tuoretta pajua. Ei ihan vähän on päässyt jo kuivamaan. Hyvin se tuoretta puuta ainakin vuolle. Ihan on kätsyvuolupuukko. No eiköhän näillä yhden pastan syö. Täytyy vähän sitä asentoa sitten kahtaa. Tuolla lailla jotenkin. Mulla on uusi keitin nyt. Mullahan on ollut se Pocket Rocket 2 vuodesta 2018 asti. Ja se on ihan toimiva peli edelleenkin, ei ole mitään vikaa, mutta siinä on niin pieni se pistemäinen se liekki, niin hommasin
Pocket Rocket Deluxe. Tässä on isompi tää liekkialue ja mä oon tätä vaan testaillut kotona, niin on niin säädöt vähän eri luokkaa kuin siinä Pocket Rocket 2. Sen saa tosiaan, niin pystyy vaikka hauduttamaan ihan ruokaa. Ja tässä on tää sytyytinkin samasta. Että ei tarvitse tulitikkuja, nehän nyt on hyvä olla mukana. Noin. Siitä lähtee. Tää on paljon hiljaisempi kuin se Pocket Rocket 2. Niin kuin kuulee, niin ei mene korvat tuossa suhinassa. Vesi saa siinä rauhassa kiehua, ei oo helposti syttyvää materiaalia ympärillä, niin uskallan sen jättää tuohon hetkeksi vahtimatta. Vähän kävele tällä hiekkarannalla. On se vaan mukavaa tää kesäaika tai kevätkin. Tässä kun tää on Pahkalahti, niin siinähän on Koivunkylässä pahka. Tuskinpa nyt noin yhden pahkan takia on nimensä saanut, mutta kuitenkin. Nälkä rupee vähän jo olemaan kyllä. Kyllä tuo melominen kuluttaa noita kaloreita ihan varmana. Tossa on kunnon sienipasta-ainekset mulla, niin kyllä niillä mahansa täyteen saa. Vesi kiehu jo. Nyt voi laittaa tämä kattilan tänne potkousi. Olipas kuuma kattila. Oi, se pysyy kuumana siinä se aika. Nyt vois pilikkoa kasvikset. Katsotaanpa miten varustellekaan jääkäripuukko palvelee kasvisten pilkkomisessa. Mä tiedän, että tuo ton tyypin erää, niin se ei ole paras. Kun se on tommonen halkaiseva, se ei ole niin semmonen ohkainen leikkaava. Mutta varmasti sillä sienet ja sipulit ja valkosipulit pilikkeeksi saa. Kokeillaanpa miten se toimii. Tuommoisia ronskin kokoisia paloja vaan. Ollaan mehtässä eikä missään kokkikoulussa. Ihan hyvin toimii. Oho, kimala. Kimalainen tuli sienikastikkeelle. Otetaan sienistä nestettä pois, niin on mukavempia syödä. Tuolta jäi vähän pilikkoontumatta. Noin. Vähän on ronskin näköisiä kimpaleita. Ja niin on tekijäsäkin kumman näköinen. Ei haittaa yhtään. No niin, nyt on sienet kuivunut sen verran, että heitetään pekoni seuraavaksi. Otin tuommoisia valmiita pekonipaloja, niin ei tarvii niitä ruveta tässä pilikkomaan. Ja siinä kun pekoni kypsyy, niin tässähän voi samalla pilikkoa sitten sipuli. Katsotaan miten tämä siitä suorittaa. Kyllä sillä vaan sipulinkin pilikkoa. No nyt on pekoni kypsä, niin edetään sipulit kypsymään. Valkosipulin pilittämiseen. Pitää päästä sitten viimeisenä paikkumaan, niin ei pääse palaamaan. Yksi tuommoinen soolo valkosipuli. Antaa varmaan ihan kylliksi makua siihen. No. Sitten vielä kermaa. En ehkä ihan koko purkkia laita. Mä luulen, että siinä on aika lailla sopivasti. Jes. Hetken antaa olla siinä ja sitten keittää sen pastan. Niin ruoka on valmista. Ruoka on valmista. Minun silmään näyttää tosi hyvältä ja
luulen, että myös maistuu. Katsotaanpas mitä tästä tulee näiden tikkujen kanssa. Vähän voi mennä semmoiseksi pasta imeemiseksi, mutta koittakaa kestää. Himalainenkin tuli maistaa. On hyvä. Ai että. Tosiaan tuo jääkäripuukko, niin nyt se on testattu tuossa ruoanlaitossa. Ihan tarpeeksi hyvin toimi. Ei ole mitään valittamista. Ja se nyt on tiedossa, että tuo terätyyppi ei ole paras mahdollinen, mutta ihan hyvin toimi kuitenkin. Pekonia. Ai että. Olipaha hyvä. Kaikki meni. Vähän olisi saanut olla vaikka pienempikin annos. Täytyy tässä hetki. Mulla on tommonen vappusimaa mukana. Nythän on vappu. Niin täytyy se hörpätä tässä. Ja astiat pestä. Ja sitten kai sitä kohta voisi lähteä jo takaisinpäin suuntaamaan. Matkaa on vielä kuitenkin se 8 kilsaa suunnilleen. Se voi vähän lyhyempi olla. Mä menen tosta isomman veen kautta. Se voi pikkusen lyhyempi olla. 7 kilometriä. Mutta joo, minäpä tiskaan ja nautin vappusimaa ja pakkaan tavarat. Ja lähdetään sitten takaisin järvelle melomaan. Nythän on vappu. Niin otinpa tämmösen simaan sitten mukaan. Maistetaanpas. No, ei tää nyt kyllä ihan simalta maistu, mutta kyllä kai tän janoonsa juo. Joo, ruoka oli kyllä erinomaisen hyvä. Tuo on tommonen sienipasta täällä luonnon ääressä. On kyllä herkullinen ruoka. Mitäs täällä nyt ropisee? Vettä sataa. Herranjestas. No johan. Taitaa olla pieni kuuro kyllä. Liivit tietysti vielä päälle. Ei käy köpöilystä. Joutaa tässä kengät samalla huuhtasta, kun oli hiekkaa niin kauheasti. No niin. Ei muuta kuin ukko kyytiä menoksi. No niin. Ei muuta kuin Heipsistä vaan Pahkalahti. Tää on hieno paikka. Tuo on tietysti, kun siinä ei saa teltassa olla, niin sehän tämmöstä telttaukkoa vähän kyrsii, mutta tässä nyt on kyllä telttapaikkoja ihan tarpeeksi. Joutaa ollakin joku paikka. Semmonen, missä ei saa telttaa. Nyt on sitten myötätuuli. Ajattelin mennä tosta isomman veen kautta, eli en mene sieltä Kivijärven kautta, vaan tuosta selän reunaa pitkin. Siitä menen yhden pienen saaren ohi, käyn sitä vähän. En nouse saareen, mutta kahtelen, että olisiko siinä mitään lokkeja tai mitään. Semmosta. Mutta on tää vaan mukavaa puuhaa tää melominen, ei siitä ei pääse mihinkään. Köykästä on soutamiseen verrattuna ainakin jos terhillä soutaa. Ja. Ihan on ainakin itellä on turvallinen olo tässä meloissa, ei hirvitä yhtään tässä kelissä aina. Jes, mutta pannaanpa melaa heilumaan ja tuonne päin vaan kohti kotirantaa. Nyt onkin myötätuuli sitten. Tässähän on ihan kohtalainen aallokko tässä selän lopussa. Keikuttaa mukaan. No, pienen vesisateisen tuossa roiskas niskaan. Onneksi ei kauan sataa. Ei tullut sadevaatteita mukaan. Onhan mulla se kuiva välipuku täällä hakin alla, että kyllähän tässä lämpöisenä pysyy vaikka kastus. Mutta mieluummin näin, että ei sada. Hiljasta on ollut järvellä. Yksi vene meni tuosta ohi ja siinä kaikki. On niinku ois arkipäivä, vaikka nyt on vappupäivä. Selkälokki lentää. Harmi kun tuo GoPro näissä vesihommissa en vitti järjestelmäkameraa ottaa, sattuu kaatamaan. Niin ei saa noita luontohommia kuvattua oikein.
Tuostakin on turha, vaikka se ei kaukana ole. Se ei GoPron linssillä paljon näe. Enpäs viihti tuohon saaren rantaan mennäkään. Siinä näkyy olevan joutsen pariskunta. Toinen jäi tonne rantaan, luokko niillä pesää siinä. Se antaa lähöt tämmöiselle kajakkipartanaamalle, kun menee liian lähelle. Kyllä se siellä kököttää. Se voi olla, että siinä on pesä. 12 kilsaa on suunnilleen tultu nyt ja vielä olisi jäljellä ehkä 4. Mutta hyvin jaksaa ja myötätuuli on. Rauhassa suot mennä. Nyt on tultu selkävesiltä suojaisille vesille. Tässä on just Majasaaren kupeessa. Vettäkin rupes vähän sateemaan. Eipä tuo haittaa. Kylläpäs on tosiaan Päijänteellä mukava meloskella. Suunnitteilla on itellä, että kävis siinä Muuratjärvellä. Mä en oo siinä, mä oon siinä käynyt kalalla joskus, mutta en oo itekseni niinku veneellä tai millään vehkeellä ollut. Lähtis siihen, kunhan on semmonen viikonloppu, että ei oo hirveitä tuulia eikä mitään. Melois yhteen saareen, siellä on laavu. Siellä kalastelis viikonlopun yli. Voisi olla ihan hieno paikka sekin, vaikka eihän tuo jättiläis iso Otto Muuratjärvi, mutta onhan se nyt yli 10 kilometriä pitkä kuitenkin. Kyllä siinä melomista on. Vähän on utua ilmassa. Tällainen tihku saa yli. Joo, tästä ei oo enää kilometrisuun. Tuolla näkyy tuo silta Niemennokan takana. Siitä oli. Tällä ei oo melkein perin. Vesilintuja on monenlaisia ollut liikenteessä. Niin silkkiuikkuja, puikannäi, rantasipi, joutsenet. Lokkeja on ollut selkälokki, harmaalokki, kalalokki. On keväistä menoa. Kylläpäs tyyntykeli. Menee kajakki kuin itestään. Ai että ja aurinko paistaa. Kyllä se vaan kesää on tulossa, ei voi muuta arvella. Perillä. Semmonen retki tällä kertaa. Päiväretki vaan. En jäänyt tosiaan yöksi, kun se lupas huomiseksi hirveetä tuulta. Reitti oli tosiaan tästä kotirannasta lähi ja Kivijärven kautta siihen Ristisellä alakuun ja siitä sitten meloin sinne Pahkalahteen. Pahkalahdessa söin ruuat ja lähdin melomaan takaisinpäin siitä Isommanveen kautta ja nimettömän saaren kupeesta suuntasin kohti Majasaarta ja nyt on tässä. Mukavahan tuo melo, kun ei ole hirveä vastatuuli ja tuo kajakki mikä mulla on, niin tuo tuntuu aika vakaa oleva, että se ei niinku, vaikka vähän kokematon ukko on ja heilus miten, niin se ei kyllä itsestään kaaju. Ei mitään, minä lasken kajakista ilmat pois ja pakkaan sen tuohon reppuun ja lähden kotiin syömään. Tässä kerkesi jo nälkä tullut, vaikka siellä niin hyvin söin siellä Pahkalahdessa. Katsotaanhan seuraavalla kerralla, josko retkelle vaikka kerkeisi ihan rinkan ja teltan kanssa. Tässä olisi jo aika. Kevät on jo sen verran pitkällä, että parhaat retkiajat melkein. Ei muuta tällä kertaa. Nähdäänpä seuraavassa videossa. Moro!